Jos katsottiin taiko kelloa ja onko miltä tämä on. Pannaanko tähän yksi meidän oma tribuutti, Johnny Burger. Rockabilly Johnny. Käykö se teille? Oh.
meinaa alkaa kello niin paljon, että otetaan viimeinen biisi. Koskaan biisi on viimeinen. Se on tämä ilo viimeinen. Pana kuitenkin, koska me ollaan piratesjätkiä, niin kuin Harrikin piratesjätkiä. Pakkaan laittaa God Touch Me Baby, koska se on niin kuin Me Too -kampanjan liittymä biisi. En ole varma. Oro. Oh, este.